Moikka kaikki ja tervetuloa vihdoin ja viimein syyskuun Buja-videon pariin. Isot pahoittelut, että tää tulee näin viime tipassa, mutta tosiaan mulla on alkanut koulu, plus mä tulin viime viikolla vielä kipeäksi, niin tää videon tekeminen vähän viivästyi, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan, toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Ja nyt mä muistin muuten näyttää teille pikkasen myös edellisen kuun sivuja, joten toivottavasti tykkäätte myös siitä, että näette niitä tällä kertaa. Ja tietenkin tässä tulee nyt teidän omia versioita viime kuukaudesta. Te teitte ihan superupeita ananasteemoja ottaen mallia mun videosta. Kiitos ihan superisti kaikille, jotka niitä lähetti. Ja tässä muuten myös ohjeet, jos haluat, että sun kuva pääsee ensi kerralla näkymään. Ja tosiaan, kuten ehkä huomasitte jo tuosta tekstistä, niin mun Buja-käyttäjän nimi on vaihtunut. Se ei ole enää Rosa Draws, vaan se on tästä lähtien Rosa Studies, koska mä haluan jakaa sinne paljon myös mun opiskelujuttuja, että se käyttäjä on sitten periaatteessa sekä Buja-käyttäjä että myös semmonen StudyGram-käyttäjä. Kertokaa alas, mitä mieltä ootte tästä. Mutta nyt vihdoin itse syyskuun teeman pariin. Mä olin itse asiassa jo aika kauan aikaa sitten päättänyt, että mä haluaisin teemaksi vihlajanmarjat, koska niitä on näkynyt nyt niin kauniisti tuolla ulkona. Ihania paljon punaisia marjoja ja vihreitä lehtiä. Se on näyttänyt niin kaunilta, että mä halusin ehdottomasti ikuistaa sen mun bujoon tällä kertaa. Elikkä mä piirsin tohon ympärille tollaiseen ympyrään paljon noita lehtiä, jotka mä sit värittelin kahdella eri vihreällä, jotta siihen tulee vähän vaihtelua. Ja sitten marjat ihan vaan normaalisti punaisella tussilla. Vihreässä sävyssä mulla oli kaksi eri Tombowta ja punaisessa sitten yksi Crayola Supertipsin tussi. Mutta kuten aina, niin mä linkkaan kaikki tonne alas, niin te löydätte sitten sieltä tärkeimmät tiedot sävyistä. Ja vaikka näitä oli tosi yksinkertaista piirtää, niin mun mielestä tää lopputulos on oikeesti tosi nätti, että jos sä ehkä epäilet sun piirustustaitoja, niin mä suosittelen kokeile tätä, koska tää oli oikeesti ihan super yksinkertaista, mutta näyttää kuitenkin kivalta. Ja loppuun mä sit vielä piirtelen tonne tommosia erivärisiä pisteitä noilla samoilla väreillä. Kansikuvan jälkeen tulee sitten tää kuukausinäkymä, ja mä en tiedä miten mä onnistuin, siis oikeesti useamman kerran te tuutte vielä näkee tällä videolla, kun mun pää tunkeutuu tähän kuvaruutuun. Mulle yleensä ikinä käy niin, mutta jostain syystä tällä kertaa kun mä kuvasin, niin mä olin jotenkin super lähellä tota vihkoa, ja näyttäydyn sitten välillä sotkunutturani kanssa tässä ruudussa, mutta toivottavasti se ei haittaa ketään. Mutta anyways, tässä näkyy tää kuukausinäkymän ruudukko, ja mun oli tietenkin pakko laittaa noi päivämäärät tommosiksi punaisiksi palleroiksi kuvastamaan niitä pihlajanmarjoja. Ja sitten tänne sivuun tulee taas nää mun basic-jutut, eli mä kirjoitin September, ja sitten YouTuben ja Instan seurantatrackerit, ja siihen ympärille mä piirsin taas noita pihlajanmarjoja ja lehtiä. Ja mä tykkäsin muuten tosi paljon tosta tyylistä, millä mä kirjoitin noin viikonpäivät, että mä tein ensin tuolla Tombon tussilla kalligrafiatyylisesti tuon alkukirjaimen, ja sitten mä kirjoitin siihen päälle pienellä, että mikä viikonpäivä siinä on kyseessä. Mun mielestä siitä tuli tosi kivan näköinen. Ai niin, ja jos joku muuten ihmettelee, että minne katosi syyskuun ensimmäinen päivä, niin mua ärsytti niin paljon, että se olisi mennyt yksinään tuonne ylös omalle riville, niin mä päätin vain ihan muina miehinä feidata koko sen ensimmäisen päivän. Toivottavasti joku, jolla on synttärit siinä päivänä, ei nyt pahoita mieltään tästä, mutta siis itse asiassa useamman kerran, niin se ensimmäinen päivä ei tule näkyy näissä mun näkymissä, mutta ei anneta sen häiritä. Ja sit mä kokeilin myös uutena juttuna laittaa tohon kuukausinäkymään ton kuukauden tavoitteet. Mulla on siinä nyt kolme kohtaa, mä koitan keksiä itselleni jotain kivoja tavoitteita siihen, mutta jos teillä tulee jotain ideoita mieleen, niin laittakaa alas kommenttia, että mitä mä voisin laittaa siihen. Ja seuraavaksi tulee sitten mun habit-trackeri. Tässä on ihan tismalleen samat jutut, mitä viime kuussa, eli sali, vähintään 10 000 askelta, terveellisen ruoan syöminen, ja no okei, uusi juttu on tämä, että ei lihaa, koska mä ajattelin, että mä haluaisin pitää lihattoman syyskuun, joten kokeillaan, miten se onnistuu. Sitten on 2 litraa vettä, siisti koti, alle 1 tunti ruutuaikaa, ja sitten noi mun päänsäry. Ja tähän viereen tulee tää mun tehokkuustrackeri, mitä mä käytin viime kuussa ensimmäistä kertaa. Eli tässä mä haluan seurata mun puhelimen ruutuaikaa ja sitten mun aikaa, mikä mä käytän opiskeluun. Ja mä haluan sit katsoa, olisiko siinä jotain yhteyttä, että jos mulla olisi esimerkiksi tullut tosi monta tuntia ruutuaikaa jonain päivänä, niin se sit vaikuttaisi mun opiskelutehokkuuteen. Niin mä sit merkkaan tonne aina joka päivälle vihreällä tussilla, että paljonko mä opiskelin monta tuntia, ja punaisella sitten ton mun ruutuajan. Toivotaan, että se motivoisi mua saamaan aina mahdollisimman pienen ruutuajan ja mahdollisimman ison opiskeluajan.
Seuraavalle sivulle tulee sitten Braindump, jota mä oon nyt tykästynyt käyttää viime aikoina aika paljon. Ihan kun mä aloitin Bujon, niin silloin mä otin tän aina, mutta sit mä en harvemmin käytin sitä. Mutta nyt mä oon taas halunnut ottaa tän takaisin. Ja mä oon jopa saanutkin tänne joka kerta jotain kirjoitettavaa, niin mä oon kokenut sen hyödylliseksi tällä kertaa. Ja tohon seuraavalle sivulle tulee yksi vähän uusi juttu, eli sen nimi on Yksi positiivinen juttu joka päivä. Eli mä kirjoitan sinne ihan sekalaisesti tonne sivulle ihan mihin kohtaan vaan, niin jonkun yhden iloisen positiivisen jutun mahdollisimman lyhyesti, niin sitten kuukauden päätteeksi mulla on siellä 30 iloista positiivista juttua. Ja mä koitan yrittää keksiä joka kerta eri jutun, niin sit siellä olisi tosiaan 30 erilaista ihanaa juttua. Ja tuossa muuten mun kamera jostain syystä pätkäsi nauhoittamisen, niin toi vähän hyppäsi toi kuva tossa, mutta näette kuitenkin lopputuloksen. Ja sitten päästäänkin jo ekan viikkosivun pariin. Mä oon nyt tykästynyt niin paljon näihin pelkästään yhden sivun kokoisiin viikkonäkymiin, että mä aion jatkaa samalla linjalla. Ja tää layout on itse asiassa nyt saanut inspiraation kokonaan yhdeltä toiselta pujotyypiltä, nimittäin sellainen kuin Martha Plans, jos oli oikein. Mä en ole varma, oliko se just toi käyttäjä, mutta mä etin sen kuvan ja sen käyttäjän tähän näin, niin te näette, että mistä mä oon saanut inspiraation tähän. Musta se oli tosi nätti, niin mä halusin kokeilla samaa, joten shoutout tälle tytölle. Käykää katsoa hänen Instaa, hänellä on tosi hienoja kuvia siellä. Eli tuohon vinoneliöön mä aion sitten piirrellä sekalaisesti noita pilenmarjoja ja lehtiä, niin siitä tuli mun mielestä ihan sika kivan näköinen. Mutta tässä olisi nyt tosiaan valmis syyskuu. Toivottavasti tykkäsit tästä teemasta tosi paljon. Ja muistakaa tosiaan seurata mun molempia käyttäjiä IG:ssä, jotta te voitte sitten jommalle kummalle niistä lähettää teidän omia versioita teidän pujoista. Tai sitten jopa tägätä mut niihin kuviin, jos te julkaisette niitä Instassa. Mutta muuten tosi paljon kiitoksia, että katsoitte tämän videon. Muista tykätä, laittaa kommenttia ja tilata mun kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Niin me nähdään sitten taas pian uuden videon parissa. Moikkaa!